Perjantaina juo. Mihin sitä lähet? Lähetään vaikka jätkän pois. Mitä me jätkän puistossa? En minä tiedä. Naijaa vai? Ketä? En minä sitäkään tiedä. Vaikka toiseen perseessä. Vaikka me nyt helvetti toiseen perseessä naija. Saatana. En minä tiedä. Lähettää vaikka vanhaan mestari. Mitä me siihen? Ei sillä ole keino. On pakko kai siellä. Vaikka käy. Kato källi. Terve pojat. Ootteko juopotellut? Eihän me pikkusen otettiin tänne. Vai niin. Jaa. Minä tästä lähen. On kyllä melko hinttiä ja tuo källi. Niin on. Mitäs tä nyt? Lähet tähän sisään.